Tässä sarjassa kuvatut tapaukset pohjautuvat tositapahtumiin, mutta yksityiskohtia on muutettu asianomaisten suojelemiseksi. Kaikki tilanteet ovat lavastettuja ja näyttelijät esittävät rikoksista epäiltyjä sekä asianomaisia. Tässä jaksossa pääsette seuraamaan minua ja Daota kenttätyöskentelyssä. Pärkäne! Jarrulle jo! Vittu joo, mennä, pärkäne! Auto joka puolella, nyt! Kysy maassa! Pärkäne! Nyt tuli tuplaraudotukset vai? Se pysyis Nyt se pysyis Oi. Niinkä Nyt taas. sitten ihan Päätä joku ottaa kyytiin! No ei! Ei vittu! Skotti pärjääksä sekas? 15 minutes later. Mikä vittu saatana siinä Mikä helvetti se sinä? No niin, Kloppi. Tuuksi nyt helvettiin täältä sitten, niin. Noni helvetti! Onko muuten ketterä kaveri? Vittu, että oli ketterä. Jumala. No nyt on. On kylläkin. On pakko myöntää, niin on ketterä kaveri. Mutta olisiko teillä noita teisteri-patruunoita? On, mulla on. Ja vittu. Ai vittu, mä menen. Mulla on auto keskukin pyörät. Kameramies. Oikein. A little longer than a few minutes later. Minä olen Adam Jones, seriffistä luutnantti, ja tämä päivä on minun ja Daon vuoro. Tervetuloa seuraamaan. Dao tulee tossa ihan justiinsa ja päästään jatkamaan tästä sitten työtä. No niin, meikäläinen on apulaispoliisipäällikkö Alex Dao Etelän poliisilaitokselta. Tänne me kuvataan poliisit ja seriffin työelämää sekä toimistoropää. Vähän hommia menossa, niin voitteko pistää biisin pois? A few moments later. Mikäs homman nimi? Sulla ei oo rekisteriotetta ollenkaan tässä sun ajoneuvossa. Ei ole joku tähän autoon, ei saa, se on kysytty ihan nimeltä raakalla. Hei, nyt pitää mennä sinne paletoon, siellä on etsintäkuulutettu. Enkä. Tai ei etsintäkuulutettu, mutta siinä on panta jalasta ja se on siinä murtautumisen vieressä. Se on takala siellä. Ja Much later. luetta tällä hetkellä, missä olette? Juoksee! Kohde juoksee! Kuitti, tarvittu tukipartiota tänne pohjoiseen, täällä on epäilty. Kysä! Pysy maassa! Kohde kiinni. Noniin! Pysy siinä! Kiinni ja tosiaan kyseessä on Los Vagosit. Tarvitaan muitakin partioita, mutta just mitä vittu. Joo, pitääkö tänne ensihoitaja kutsua? Puuttuu poika välittömästi. En tiedä millä se tähän mukaan tajut. Kenttäjohto käy ensihoitajuudella. Much later. Hän sai taserista ja meni tajuttomaksi. Pulssi on 20. Nousuu se koko ajan. Ei hitto, onks tää taas tää Batmani? Jatkaako ensihoito tämän sarjan jälkeen? Joo, mä jatkan. Mietä Batman.
se oli vähän aika sitten ja se sanoi, että se on pilaantunut Batman. Kyllä tässä niinku alkoi loppumaan. Adrenaliinilaite. Joo, Batmanihän ottaa ton maskin sitten ensimmäisenä huisi helvettiin. Oikeesti. Eikö se on vähän niinku se Batmanin idea, että Korjauskehittäjä sulla on. Kaikesta huolimatta hyvää päivää. kuka tuo Sama jo kameramies. kameramies? Sä pääset TV:stä. Oikeesti. Yes. 7 hours later. Täällä on. Mistä sä tän oot saanut? No en kyllä muista. En kyllä ainakaan tänään oo saanut sitä. No Batman on hyvä ja käyttää selän seriffiä kohti sinut. Kiinni Kumpi on seriffi? epäiltynä. Kummalla lukee liivisseriffi. Oi. Tuo molemmat. Kummalla on liivis. Näinkö? Mulla on 4. Yes. Päivän putkareissu. Minä en pääse sinne, minä oon vieläkin liian läski sinne. Mene siihen oveen, etten mä työnnää. Ja sitten turvavyö tuosta. Nyt kyllä työnsit aika kovaa. Siis täällä oli asuntomurtoja ihan helvetisti sekä hallimurtoja, että Ei oo kyllä asuntomurtoja tehty. niinpä niin. Minä en oo Se on mihinkään oikein asuntoihin välit. murtautunut. Helvetti ku Niin poliisista. on vaikeaa jotenkin. Työnnetty se oven vaan kiinni. Jumalauta. Ei ollut vaikea. No ei se mennyt kiinni. No en oo kyllä nähnyt yhtäkään poliisia pohjassa. Tälläkin hetkellä kyydissä. Jaani, onko tämä valkopaitainen poliisi? On.